Hyvää torstai-iltapäivää täältä Metromanilasta, Filippiineiltä, Kaakkois-Aasiasta. Seuraa lyhyt Suomen uutiskatsaus. Ja jälleen lähteenä ovat Ylen kotimaan uutiset, Helsingin Sanomat ja Ilta-Sanomat. Ja kuten aina sanon, näiden julkisten uutisvideoiden alussa en halua rikkoa tekijän oikeuksia. Tutkija selvitti sukupuolitautien sairastuneiden kokemuksia. Jotenkin tuntuu, että syöpä olisi ollut parempi vaihtoehto kuin tämä. Syyttäjä vaatii entiselle kansanedustajalle Vasemmistoliiton Pertti Tiusaselle ehdollista vankeutta seksuaalisesta hyväksikäytöstä. Oikeus pui tapausta lähes 12 tuntia. Työntekijä katsoi luvatta lukuisia potilastietoja. Syyttäjä vaatii ehdollista vankeusrangaistusta. Terveyden ja hyvinvointilaitoksen raportti turvakotien asiakasmäärät lisääntyivät viime vuonna liki neljänneksellä. Kokkola nousi viharikostilastojen kolmoseksi Helsingin ja Turun jälkeen. Poliisin arjessa kasvua ei ole nähtävissä. Aamulehti vähentää tuntuvasti työntekijöitään, 11 menettää työnsä. Millainen taistelu potilaista käydään? Onko potilas kisan häviäjä vai voittaja? Tästä keskusteltiin keskussairaalassa Hämeenlinnassa. Esikoululaiset pääsevät ilmaiseksi rinteeseen Ylläksellä. Huumetilanne löi silmille Keski-Pohjanmaalla ja siihen isketään nyt miljoonalla eurolla. Isossa kuvassa sota on hävitty, mutta yksilötasolla on paljon tehtävissä. Ylen kysely. Myönteinen rakennemuutos ei näy Lounais-Suomen kuntien taloudessa. Tilanne on hyvä vain neljässä kunnassa. Aivoinfarktin liuotushoitoa saa Suomessa ennätys nopeasti. Potilas sairaalan ovelta neulan alle jopa 20 minuutissa. Etävanhempi Jyri Hellevuo väänsi 5 vuotta saadakseen elatusavun kohtuulliseksi. Etenkin vuoroasumisessa lapsen elatusavun maksaminen koetaan usein epätasa-arvoiseksi. No niin, lyhyesti sitten tiivistän tämän uutisen. Entisestä Vasemmistoliiton kansanedustajasta Pentti Tiusasesta, joka on edelleen Kotkan kaupunginvaltuutettuna. Syyttäjä siis vaatii hänelle vähintään 10 kuukauden mittaista vankeusrangaistusta. Hän on syyttäjän mukaan syyllistynyt sukupuoliseen hyväksikäyttöön ja Tiusanen kiistää syyllistyneensä rikokseen. Juttua käsiteltiin keskiviikkona Kymenlaakson käräjäoikeudessa suljetuin ovin. Koska juttuun liittyy arkaluontoisia yksityiselämään liittyviä tietoja. Käsittelyä ei enää jatketa. Syytteen tarkasta sisällöstä ei ole vielä tarkkaa tietoa. Ja Tiusanen on tällä hetkellä Kotkan kaupunginvaltuuston 3. varapuheenjohtaja. Kaupunginhallitus on pyytänyt Tiusaselta selvitystä rikossyytteeseen liittyen. Kotkan Vasemmistoliiton valtuustoryhmä ilmoitti maanantaina erottaneensa yksimielisesti Tiusasen häntä koskevan oikeuskäsittelyn ajaksi. Tiusanen on ottanut potilaita vastaan terveysyritys Mehiläisessä. Kun rikosepäilyt tulivat maanantaina julki, keskeytti Mehiläinen potilasaikojen varaamisen Tiusaselle. Yhtiö haluaa ensin selvyyden siitä, mitä on tarkalleen tapahtunut. Tiusasella on kuitenkin edelleen voimassa oleva sopimus Mehiläisen kanssa. Ja Mehiläinen on näitä yksityisiä terveyskeskus ja sairaala ja lääkäriasemaketjuja Suomessa, kuten esimerkiksi Duo Decima Suomen terveystalo. No sitten Ilta-Sanomiin. Päivän timantti. Norja tukee syrjäseutujaan avokätisesti ja Kokkolasta lähteneen Mari Karverille. Se toi kodin paratiisista. Nuorten Se-sovellus on nyt TikTok ja siellä suomalainen 17-vuotias lukiolainen on maailman tähti. Lotta Ooman näki omin silmin, millainen teinien ihanoima Etelä-Korea todellisuudessa on. Nuorilla ei ole elämää. No, tähän voitaisiin sitten, tätä uutista voitaisiin klikata. Tämä lieneeköhän kysymys siitä nuorten painostamisesta yhä parempiin oppimistuloksia, yleensäkin liiasta suorituskeskeisyydestä, kuten Japanissa.
Niin järven päästä Etelä-Korean Seouliin, siis maan pääkaupunkiin muuttanut Lotta Oman kiinnittää uudessa kotimaassaan huomiota, sillä ulkomaalaisia on maassa vähän. Ensin on köyhästä perheestä tuleva tyttö, joka opiskelee todella ahkerasti, sitten hän rakastuu johonkin tosi rikkaaseen mieheen, jonka äiti on tietysti heidän suhdettaan vastaan. Mies varaa ravintolat ja karuselit tyhjiksi vain heitä kahta varten. Tyttö ei tykkää pojasta aluksi, mutta sitten he rakastuvat toisiinsa. Näin kulkee perusjuoni elokuvissa, jollaisia järven päässä varttunut Lotta Oman katseli teini-ikäisenä. Tuollaisia eteläkorealaiset elokuvat ovat. Niissä on kalliita autoja ja romantiikkaa. Elokuvien pariin Oman päätyi korealaisen popmusiikin kautta. Korean kieli kuulosti Omanista kivalta, joten hän päätti alkaa opiskella sitä. En silloin ajatellut, että käyttäisin kieltä työelämässä. Korean kielen opiskeleminen oli kuitenkin fiksuin teko, minkä lukiolaisena tein. Kielen kautta avautui mahdollisuus päästä kulissien taakse, nähdä millainen Etelä-Korea todellisuudessa on, sillä sitä elokuvat Omanin mukaan todella ovat kulissia. Suomessa tehdään elokuvia nimenomaan ongelmista. Etelä-Koreassa elokuvat taas kertovat siitä ihanasta maailmasta, jonka kaikki haluavat. Elektroniikka jätti Samsungin, joka valmistaa, kuten on yleisesti tunnettua, esimerkiksi matkapuhelimia. Ja automerkkien Kian ja Hyundain menestyksen sekä nopeasti nousseen bruttokansantuotteen taakse kätkeytyy paljon sellaista, mitä ei haluta maailmalle näyttää. Lukiosta valmistumisen jälkeen K-pop tai näyttelijätähdet eivät enää kiehtoneet Omania. Sen sijaan hän halusi lähteä opiskelemaan ulkomaille. Omanin sisar suoritti kandidaatin tutkintoaan Lontoossa. Ison-Britannian lainsäädäntö oli kuitenkin ehtinyt muuttua niin, että lukukausimaksut olivat kolminkertaistuneet. Etelä-Koreaisen kulttuuri kiinnostivat edelleen, joten Oman päätti selvittää mahdollisuutta lähteä opiskelemaan maahan. Opinto-ohjaus ei juuri tarjonnut tietoa ulkomailla, etenkään Aasiassa opiskelusta. Kaikki tieto löytyi toki internetistä, mutta hakuviidakon opintotuen ja muiden käytännön asioiden selvittäminen vaati kuitenkin tukea perheeltä ja muutamalta opettajalta. Sain lahjaksi tutustumismatkan Etelä-Koreaan perillä, ajattelin heti, että tänne minä haluan Ooman kertoa. Opiskelupaikka irtosi Oomanin tavoittelemasta asiakaspalvelun, turismin ja hallinnon koulutusohjelmasta Sejongin yliopistosta. Hän opiskelee maassa kansainvälisille opiskelijoille suunnatun stipendin turvin. Maksettavaa lukukausimaksuista jää noin 2 000 euroa vuodessa. Kun Oman 3,5 vuotta sitten pakkasi laukkunsa, perhe muistutti, että aina voi tulla takaisin, jos siltä tuntuu. Kun olin ensimmäisellä oppitunnilla opiskelemassa matematiikkaa englanniksi, mietin, että mitä hän tuli tehtyä, että taisi tulla lähdettyä väärään maahan, Oman muistelee. Sillä sekä englanti että matematiikka olivat olleet Omanin vahvoja aineita Suomessa. Suomalainen koulutusjärjestelmä ei kuitenkaan ollut valmistanut häntä siihen, mitä Etelä-Koreassa oli vastassa. Etelä-Koreassa matematiikkaa opiskellaan paljon pidemmälle kuin Suomessa lukion pitkässä matematiikassa. Taso, jolla opiskelijat olivat, oli ihan toinen kuin minulla, Oman kertoo. Onneksi professori osasi ottaa asian huomioon. Oman sai paljon ohjausta opinnoissa. Pian opiskelu alkoikin sujua jopa paremmin kuin Suomessa koskaan. Suomessa pääsin 7 kerskiarvolla lähestulkoon viimeisten joukossa Järvenpään lukioon, enkä koskaan ollut mikään 10 oppilas. Se on jännä, koska Etelä-Koreassa keskiarvoni on 95% sadasta, Oman kertoo. Osittain se selittyy Omanin mukaan paremmalla motivaatiolla, joka taas johtuu siitä, että korkeakoulussa saa valita mitä opiskelee. Vuodet Etelä-Koreassa ovat kuitenkin herättäneet myös tajuamaan koulutusjärjestelmien eroja. Persoonani ei oikein päässyt loistamaan Suomen koulutusjärjestelmässä. Olen puhelias ja johtajatyyppiä. Motivoidun siitä, että pääsen kehittämään asioita. Etenkin yläasteella opettajat näkivät minut liian räyhäkkänä, Oman sanoo. Etelä-Koreassa taas verkostoituminen on tosi tärkeää, se on minun vahvuuteni ja kaupallisella alalla oikein kannustetaan johtajuuteen. Etelä-Koreassa kaikki arkinen nimittäin tapahtuu Omanin mukaan todella nopeasti ja helposti. Etelä-Koreassa paikallisella WhatsApp-tyyppisellä sovelluksella voi lähettää rahaa ja se siirtyy saman tien toiselle tilille. Sovelluksella voi myös maksaa, Oman kertoo. Niin uskomattomalta kuin se pääkaupunkiseudun asuntopulassa kärvistelevistä saattaa kuulostaa, lähes 10 miljoonaa asukkaan Seulissa myös vuokra-asunnon saa sukkelaan.
Välittäjälle kerrotaan ensin, millaista asuntoa etsii. Sen jälkeen välittäjä lähtee näyttämään toiveellisi mukaisia asuntoja. Jos tykkäät asunnosta, voit allekirjoittaa paperit heti Ooman kertoon. Ruoka on edullista ja sen tilaaminen kotiin sujuu vaivattomasti. Myös töitä on suhteellisen helppo löytää. Ooman on tehnyt käännöstöitä korealaiselle TVN-televisiokanavalle ja myös esiintynyt tosi-TV-sarja Soulmatesissa, joka kuvattiin toissa viikolla Suomessa. Palkat eivät maassa päätä huimaa, mutta suomalaisen opiskelijan näkökulmasta siinä on se etu, etteivät opintotuen tulorajat pauku kovin helposti. Niin, kaikki ei Etelä-Koreassa tosiaan ole niin kuin elokuvissa. Nopeuden ja helppouden kääntöpuolella on Oomanin mukaan erittäin kova ja kilpailullinen yhteiskunta. Töitä tehdään paljon ja työ toivotunlaisen työuran saavuttamiseksi alkaa jo kouluvuosina. Etelä-korealaisissa elokuvissa naiset ja miehet näyttäytyvät jossakin määrin tasa-arvoisen sinä. Todellisuus on kuitenkin toinen. Lapsen hankkiminen tarkoittaa naisille käytännössä usein hyvästien heittämistä työuralle. Tästä johtuen maan syntyvyys onkin pitkään ollut laskussa. Myöskään avioliittoa ei pidetä kovin houkuttelevana vaihtoehtona. Luvulla käydyn Korean sodan jälkeen syntyneet suuret sukupolvet konservatiivisen mielipiteinen ovat vallassa vielä pitkään. He elivät pitkään diktatuurissa, jossa esimerkiksi naisilla ei ollut paljonkaan oikeuksia Ooman sanoa. Helmikuussa Ooman valmistuu kandidaatin tutkinnosta. Aiemmin hän oli suunnitellut palavansa sen suoritettuaan takaisin Suomeen. Tutkinto eteläkorealaisesta yliopistosta kuulostaa kuitenkin ihan kindermunasta saadulta, Ooman toteaa. Hän on miettinyt, riittääkö 3,5 vuotta Etelä-Koreassa vietettyä 3,5 Etelä-Koreassa vietettyä vuotta vakuuttamaan potentiaaliset työnantajat siitä, että hän todella tuntee maan kielen ja kulttuurin. Siksi Ooman on hakenut oikeutta myös maisteriopintoihin. 6-7 vuotta Koreassa ja maisteriopintojen aikana saatu oikea työkokemus on varmasti työllistymisen kannalta parempi, Ooman pohtii. No sitten, tämä oli muuten mielenkiintoinen artikkeli. Miehen epäillään tappaneen naisen Kemissä, siis Lounais- tai Merilapissa. Kummatkin olivat ulkoiluttamassa koiria sunnuntai-aamuna. Eräs Helsingin komeimmista puukujista kaadettiin, nyt tilalle istutetaan hentoja taimia, olisimme toivoneet pidempiä. Töölön liikenne meni sekaisin 8 vuodeksi. Jan Vapaavuori lupaa, että Helsinki hakee ammattiapua tietoiden nopeuttamiseen. Mekeliinin kadulla uudet lehmukset kasvavat kunnon puun mittoihin noin 7 vuodessa. Kaato- ja istutusurakka jatkuu ihan. Se oli jo 9. marraskuuta 2017 se uutinen. Tekniikan maailman pistotesti paljasti liudan puutteita vuokrapakettiautoissa, puolet kelvottomia liikenteeseen. Kuka on tämä mies? Poliisi selvittää, miten hän liittyy törkeään petosepäilyyn. Jenniltä 30 meni puoli vuotta, että hän päästää uuden ihmisen lähelleen. Asumisyksikön henkilökunta vaihtuu silti usein. Lapsia ei voi tehdä silloin, kun itselle sopii. Sari ja Marika olisivat halunneet äideiksi, mutta vuodet vierivät, kumppanit empivät ja nyt toivo on sammumassa. Suora lähetys. Helsingin nelosluokkalaiset juhlivat itsenäisyyspäivää pormestarin vieraana Finlandia-talossa. Yli 15-vuotiaista naisista lähes joka kolmas on joutunut parisuhdeväkivallan uhriksi, kertoo tutkimus. Sitten vielä. Terhi sai jäädä lasten kanssa kotiin, kun mies oli aina työmatkalla ja kavereita tapaamassa. Helsingin Sanomien lukijat kertovat, miten erilaiset sosiaaliset elämät voivat repiä parisuhdetta. Ja nyt sitten Ilta-Sanomiin. Tältä näyttää huutokauppa keisarin
apumies Markku oikeassa päivätyössään määräilee omaa pomoaan uudessa TV-sarjassaan. TVO Olkiluoto 3 käyttöönotto myöhästyy jälleen, startti tammikuussa 2020. Li Andersson, joka on Vasemmistoliiton puheenjohtaja, hermoilee pahimmalla mahdollisella hetkellä. Eli se, että sosiaalidemokraatit ja vihreät ovat kasvattamassa suosiotaan ennen ensi huhtikuussa pidettäviä Suomen eduskuntavaaleja, on sitten huono uutinen Anderssonille, kirjoittaa erikoistoimittaja Seppo Varjus. Libanonilaismies huijasi seurakunnalta yli 200 000 euroa kierrolla tavalla, pappi nieli tarinat ja antoi omatkin rahansa. Libanonilaismies käytti huijaamansa rahat reissaamalla Ruotsin laivoilla ja Virossa. Ovatko kännykkäverkot vaarassa? USA epäilee, Suomella ei ole todisteita. SAK-liitot rynnivät isolla nettikampanjalla SDP:n tueksi, vapaiden valtakuntaliike kerää myös vaalirahaa. Toivottavasti sitten pysytään lain rajoissa tässä rahankeruussa. Kuka on kuvan henkilö? Poliisi tutkii elokuussa tapahtunutta törkeää petosta. Tulikuuma Mikko Rantanen teki seuraennätyksen NHL:ssä. Coloradon tutkapari dominoi pistepörssiä. Kemiläismies vangittu Takajärven puukotuksesta. Uhria epäilty tekijä lenkittivät koiria ulkoilualueella. Ilta-Sanomat Tallinnassa, vastassa hiljaiset kadut ja ostoskeskukset. Suomalaiset vinkkaavat, miten Viron reissusta selviää halvemmalla. Suomen liikenteen päästövähennyksillä ei pelasteta maailmaa. Harri tai Harry Kuurion kommentti. 112 tutkiutuu turhista soitoista, pane muistiin uusi päivystysnumero. Danny eli siviilinimeltään Ilkka Lipsanen puhui suunsa puhtaaksi artistien keikkatauoista. Miehen mielestä muusikoiden käytökselle on selkeä syy. Itsehän on julkiseksi jo huomattavan iäkäs, muistaakseni 76-vuotias. Monet häntä nuoremmatkin julkiset ovat Suomessa jo kuolleet. Esimerkiksi Jarmo Tuominen jo vuonna 1998, eli vain 49-vuotiaana. Risteilymatkustajien pitää varautua kunnon keikutukseen. Kova tuuli ja aallokko vaikeuttavat meriliikennettä. Tapani rakastui japanilaiseen keikoon sähköpostipalstalla. Suomessa moni luulee maisterisnaista ostovaimoksi.